Tällä kertaa ei ole kahvia, vaan glögiä, koska joulu on täällä. Moikka! Tässä videossa mä haluun matkia Billie Eilishin Instagram-kuvia. Billie Eilishillä on ihan sika inspiroiva tyyli, tai ainakin itselleni, joten mä haluaisin ottaa tämän haasteen vastaan ja yrittää plagioida näitä kuvia, koska nyt mulla on siihen ihan lupa. Tän ei vaan kyllä siltä kysynyt lupaa, mutta ehkä tää on ihan ok. Ja tässä näette ensimmäisen kuvan. Tää on Billie Eilishista. Sherlock on Billie Eilishista! Billie on jonkun tämmöisen rekan tai bussin edessä. Sinisiin hiuksiin me ei päästä, mutta ehkä me päästään lähelle. Hiukseni näyttävät tältä, joten ensimmäinen asia, ne pitää suoristaa. Mutta Billillä on pipo päässä ja tää on lähimmäksi mitä mä pääsen. Superparkin pipo. Sen ei pitää tulla suoraan mun silmään. Ei mun pakko vaihtaa vaatteita kun mä suoristan. No, meni jo. Kattokaa tää ero. Mun kaikki muut hiukset on tuolla mun pipon sisällä. Tää on hirveä tää illuusio, mitä mä näytän teille. Mulla on suorat hiukset, mutta oikeesti ne on vaan piilossa. Seuraava juttu. Vaatteet. Oho, raju. Ja koska Billillä on ihan hirveästi ketjuja tossa sun kaulassa, niin meidänkin pitää matkia häntä ja laittaa aivan helvetisti ketjuja kaulaan. Minulla on shortsit täällä alka, älkääpäs nyt innostuko vielä. Tervetuloa petaamattomalleni sängylle. Vitsi, toi oli vaikea sana. Sillä on kaiken maailman ketjuja, mutta koska mä en oo mikään tommonen ketjuystävä, niin mulla on vain kaksi ketjua. Ais! Nyt mulla tuli heti rikas olo. Mä ihanaa tämmöstä kunnon Superpark-mainontaa tässä, mutta hyvä paikka tuo. Älsin, että sillä on niinku tommonen ihan sika paksu niinku pantakaulassa. Ja mulla ei nyt oo semmoista, että mä sovellan. Tässä DIY kaulapanta. Mitä laittaa mun hiukset paremmin? Äiti kääntää meidän auton kuvausvaloksi. Nyt meillä on hyvä spotti. Nyt koska olemme Suomessa, täällä on lunta, niin joudumme tehdä vähän lumitöitä, mutta ei se mitään. Kato, näyks mä tossa? Tosi pimeä. Äkkiä hetkeksi lämmittelee. Ja toisessa kuvassa on Billin tämmöinen profiilikuva, missä sillä on hiukset tälleen puoliponkkareilla, niin kuin kahdella nutturalla näin, ja sitten muut hiukset on tässä alhaalla. Ja sitten pitää tolleen hampailla tommosia niin kuin punaisia aurinkolaseja. Ne näyttää semmosilta, tiettäks teidän suojalaseilta. Kato, UV on kohta, niin pitää varustautua raketteja vastaan. Suojautoraketeilta siis. Ja tähän kuvaan me tarvitaan vaalean sininen paita ja mulla on vaan mukana tumman sininen paita, joten meidän pitää etsiä täältä Prismasta vaalean sininen paita. Ja musta tuntuu, että se on ihan helppo löytää. Mennään. Täällä valmistaudutaan seuraava kuvaa varten. Mä en ole ikinä näyttänyt näin tyhmältä, kun mä en laita tätä toista puolta kiinni. Mutta toinen puoli on kiinni ja ja sit kun meillä on reppu, niin me joudutaan tekemään tämmönen pieni niksi. Käytetään äitin huivia. Ja me ei olla vielä löydetty spottia. Sit kattokaa minkälaiset aurinkolasit. Mulla on Spider-Man-lasit. Nyt on ihan sopiva. Nyt on pää sopiva. Mitäks sä laittaa hiuksia? Isommaks naama, suu, auki. Mennään kattoo autoa. Se reppu. Ja sit ota kuvaa näin päin. Okei. Me saatiin otettua tää kuva ihan sika helposti, mut nyt mun hiukset ei varmaan enää suorat. Kolmas kuva on aivan älyttömän helppo, tai no en mä tiedä älyttömän helppo, mutta niinku tosi yksinkertainen. Siihen mä tarvin vaan tommosen punaisen hupparin ja mustan pipon ja ottaa itsestäni tolleen hienosti alakulmasta kuva. Saan mä lainaa sun punaista hupparia. Missä se on? Mä
aggressiivinen. Oh my god. Nyt mä oon ainakin Billie Eilish. Billillä on suorat hiukset varmaan luonnostaan. Ja siis mun hiukset ei todellakaan ole suorat. Et jos mä laitan tämän mustan pipon, minkä mä löysin tähän päälle, niin ne ei todellakaan mene suoraan. Nyt mä saan suoristettua mun hiukset ja on aika ottaa valokuva. Ja Billillä on ihan sikaiset huulet. Ja mun huulet ei nyt ihan näytä tuolta, mutta let's try. Miksi mä näytän noin coolilta tästä alakulmasta kuin Billy? Mulla tuli hiki. Ja mulla on ihan sikana vaatetta päällä, niin mulla on niinku kuuma. Mut katsotaan miten se toimii. Oliks toi hyvä? Mut joo! Neljäs kuva on vähän haastavampi, sillä Billy on tommoisessa erikoisessa asennossa myös erikoisella taustalla. Koska mulle ei niinku heti ekan tullut mieleen mitään paikkaa Suomessa, missä tämmösen kuvan voisi ottaa. Joten sitä piti etsiä vähän sen. Mutta sillä on tommoset mustavalkoiset housut jalassa ja mulla on saman tyyliset, joten tää oli myös silleen ihan helppo toteuttaa, koska sit yläosa on vaan tommonen musta. Me löydettiin meidän nurkka tätä kuvaa varten, mutta tossa on ovi, niin katsotaan koituuko se ongelmaksi. Mutta meillä on myös toinen spotti mielessä. Tää on ihan sikavaikeet Suomessa. Löytä samanlaisia paikka kuin Amerikassa. Tuo jalka on puoli metriä edessä. Ai, niin. Ei, kun siis noin. Ja sit nojaa sinne. Silleen, että olkapää tuota seinää vasta. Ja nyt nojaa sinne taaksepäin. Noin. Ja nyt toi toinen niinku sit. Tuota seinästä tukea. Joo, joo, tietenkin. Näin. No niin, katoppa. Kato, ihan samat. Paitsi, että se ei pidä olla ihan noin. Äitillä jäi GoProon jälkiotsaan. Se näkyy vielä niin selkeästi. Täskä! Tossa se näyttää, toi musta näyttää siltä, se on niinku irti. Viides kuva on taas tämmönen selfie ja tää on selvästi otettu niin kuin puhelimen etukameralla, mutta nyt sillä on ainakin samanväriset hiukset kuin mulla, ne ei ole enää yhtään siniset. Sitten tommonen keltainen paita, mikä multakin löytyy, tai ainakin samanlainen, samantyyppinen, joten tää kuva oli silleen kans ihan helppo ottaa, mut eihän nyt toisen ilmettä oo silleen helppo matkia. Ja mun hiukset näyttää tältä. Ja mä en jaksa suoristaa näitä kokonaan, niin mä tehdään nyt näin, että mä laitan ponkkarille tänne taakse yli puolet mun hiuksista. Oh my god, miksi mun hiukset näyttää tältä? Siis mä lupaan, Billy on ottanut tän kuvan vaan silleen, se ei oo niinku tehnyt itsellensä mitään, se vaan on napannut ton kuvan ja sit siitä tuli täydellinen niinku bitch, missä mun hyvät selfiet? Täydellistä kuvaa on vaikea ottaa, okei. Okay. Mä en tiedä miten toi meni, musta tuntuu, että siitä tuli ihan huono! Viimeinen, mutta todellakaan vähäisin Billin kuva on tämmönen, missä hänen naamaansa ei edes näy. Mut mun mielestä oli tosi silleen erikoinen kuva, joten mä halusin yrittää ottaa samanlaisen. Mut ongelmaksi tuli se, että mulla ei ole keltaista hupparia, joten se piti ostaa. Ja no sitten piti etsiä tuommoista samanlaista paikkaa, missä on peili. Näyttää ainakin mun mielestä vessalta, joten meidän piti etsiä joku hyvä spotti. Nyt me ollaan Prismassa, let's etsitään mulle keltainen huppari. Ai jättä. Mä voin muokkaa tän keltaisemmaksi. Okei, tää on meidän vikavaihtoehto, jos mitään muuta ei löydy. Tässä on kyllä nää hihat. Tämmöset. Siis mun mielestä toi on ihan hyvä. Hyvä tähän väliin kaikkea tämmöstä turhaa. Pitäisikö musta tämmönen vesipullo? Mä meinasin aluksi ostaa tommosen ihan basic jutun, mutta mä älysin, että mä en halua olekaan basic bitch, niin mä haluun tän. Mä sanon ton niin ärsyttävästi, mut otan mä tän. Otan. Okei, okay, kiitti äiti, mennään. Jos et ole laittanut vielä mun kanavan kelloa päälle, niin nyt kannattaa ehdottomasti laittaa. Nimittäin joka lauantai kello 2, kun tää video tulee, niin mulla on ensiesitys päällä. Eli te pystytte livenä kommentoimaan sitä videoa ja te näette kaikki samaan aikaan sen videon. Ja sit kun se video on katsottu, niin se ensiesitys häviää tälleen. Niin laittakaa ilmoitukset päälle, niin saatte ilmoituksen mun ensiesityksestä. Eli tilanapin vierestä se kello. You know what I'm saying. Tää lattia on märkä, mutta onneksi tää on sadetakki. Pärmiks. Tuu kattoo. No katsotaan.
Nostappa vähän päätä. Sä oot ihan sika fiksu. Kyllä. Mitä? Mutta hei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte ja kommentoi tonne alas, missä kuvassa mä sun mielestä onnistuin parhaiten ja sain parhaiten plagioitua Billie Eilishin kuvan. Kiva, kun tätä videon. Me nähdään ensi videossa, eikä tullut tietysti pian. Se olis... Bye bye! Mä löin itteni naamaa. Sä oot vieläkin tässä videossa oikeesti. You're gonna move to that. RD Base.